Olen täällä Turun länsikeskuksessa ja nyt meillä on aiheena jalkojen hyvinvointi. Ja täälläpä onkin oikea paikka, Medishop ja asiantuntija Henna, moikka. Moi. Minkälainen tausta sulla on jalkojen fysiologisiin asioihin liittyvissä teemoissa? Mä oon koulutukseltani fysioterapeutti. Olen 10 vuotta toiminut fysioterapeuttina ja tällä hetkellä olen alaraaja-fysioterapiakoulutuksessa. Eli alaraajat kiinnostaa mua kaikkein eniten ihmiskehossa ja sen takia mä oon myös täällä töissä. Kuinka tavallista se on, että ihmisillä on ongelmia talvella liikkumisessa ja miksiköhän se on näin? Se on hyvin tavallista, erityisesti just siitä syystä, kun kävelystä tulee tosi varovaista, niin silloin kehon liikkeet, erityisesti selän ja yläselän liikkeet jää kokonaan puuttumaan, kun kävellään tosi varovasti. Eli siinä olisi hyvä olla tarpeeksi hyvä kenkä, pitävä kenkä, jotta ei tarvitsisi joka askeleella varoa, että liukastunko vai en. Tasapainohan ei parane muuta kuin haastamalla sitä tasapainoa. Eli mitä haastavampi alusta sulla on kävellä, mitä haastavampia asioita sä teet, niin sen parempi tasapaino sulla myös on. Ja mentäisiin esimerkiksi kävelee vaikka metsään. Mitkä ne sellaiset yleisimmät niin sanotusti vaivat, miksi tullaan kysymään, että Henna, fysioterapeutti, kerro mulle, mitä sä voit auttaa? Tuki- ja liikuntaelinvaivat, ja ne on tutkitusti myös suurin syy esimerkiksi lääkärillä käynteihin. Sanotaan viime viikkoina on ollut yleisimmät kantapääkivut ja erilaiset nivelkivut polvissa ja lonkissa. Ja klassinen alaselkäkipu on se yksi yleisin aina, minkä vuoksi tänne tullaan. Medishop on erikoistunut hyvin jalkineisiin. Onko niin, että nämä on sveitsiläisiä, molemmat? Joo, on. Meillä on 2 eri merkkiä, eli on Kibun ja Zoya. Ja molemmissa on ideana se, että pohja on niissä joustava, joka sitten taas mahdollistaa sen, että liikkuminen olisi mahdollisimman luonnollista ja jalkaterän luonnolliset liikkeet tulisi hyvin siellä esiin. Ideahan näihin kenkiin on lähtenyt Etelä-Koreasta. Riisipelloilta. Eli on lähdetty miettimään sitä, että minkä takia ihmiset, jotka kävelee tällaisilla alustoilla, riisipelloilla ja pehmeillä alustoilla, minkä vuoksi heillä on vähemmän erilaisia tuki- ja liikuntaelinvaivoja. Ja sitten lähdetty tällä kengällä jäljittelemään sitä kävelyalustaa, jotta myös täällä meillä olisi mahdollista, että olisi vähemmän nivelvaivoja ja kipuja. Tuossa Kibunin kengässä on ilmatyynypohja. Eli se on semmoista ihan pientä ilmakuplaa täynnä se koko pohja, mikä mukautuu siihen askellukseen. Toi Zoyan pohja on enemmän sellainen askellusta ohjaava pohja. Eli siinä sitä jalkaterän asentoa pyritään ohjaamaan niin, että se paino on kantapäällä, jalkaterän ulkosyrjällä sekä koko päkiällä. Onko tämä jalkinen nyt sitten kuinka ympärivuotiseen käyttöön sanotaan? Tämä on nyt vaikka kaupunkiympäristössä. Tässähän on aika korkea tämä pohja. Eli vaikka kävelee vesilätäkössä tai märällä, niin se kosteus harvoin pääsee tänne tekstiiliin asti. Eli varsinkin täällä Turun seudulla niin saattaa olla, että menee ihan ympäri vuoden. Ja sitten tässä pohjassa on myös se hyvä, kun se on paksu, niin se eristää valtavan hyvin myös kylmää. Eli pakkasellakin sillä voi kävellä. Täällä siis tämä kantapää. Se on se, mikä joustaa. Joo, ja se vaimentaa niitä kantaiskuja, kun kävellään. Eli silloin lihakset aktivoituu voimakkaammin sen nivelen suojaksi ja se itse isku ei kohdistu sinne niveleen, vaan se askellus on pehmeämpää ja joustavampaa ja rullaavampaa kuin mitä tavallisella kengällä. Toin kantapää homma se oikeasti tuntuu jalkineessa, että se on erilainen. Kyllä. Ja toi Kibunin kenkä erityisesti on vielä sellainen, että se jakaa paineen mahdollisimman tasaisesti sinne koko jalkaterälle. Eli jos on kantapääkipuja tai päkiäkipuja, niin ne vaimenee, koska se paino jakautuu myös muualle kuin sinne kipualueelle. Tämä on semmoinen asia, että tämmöinen pitää kokea itse. Se on erilainen kuin mikä tahansa tavallinen jalkinen.